Niko Ojamäki, Tappara on muutaman päivän ollut täällä Kuortaneella korkean paikan leirillä, niin mitenkä leiritys on mennyt? Hyvin on mennyt, että aika paljon ollaan viihdytty jäällä ja sitten ollaan paljon ohjeistakin tehty, että ei paljon ole sellainen vapaa-aikaa ollut. Millaisena ylipäätään näet tämmöiset leirit? Tästä taitaa kuitenkin porukka hitsaantua hyvin yhteen. No joo, se on ainakin tässä pääasia ja sitten tietenkin täällä on vähän laadukkaampia reenejä kuin tuo Hakametsässä ja on sen verran huono siellä, että tää saa aika paljon laadukkaammin reenattua. Oot yksi uusista tapparalaista tällä kaudella, niin miltä tää alku ja nämä pari peliä niin täällä Tapparassa on tuntunut? Hyvältä tuntuu, että on kyllä tosi hyvä joukkue, että on hieno pelata ja tosi hyvin niin kuin pääsi joukkueeseen mukaan ainakin ja tietää kaikki asiat hyvin, niin hyvin tää on mennyt. Millaista siinä on ollut pelata tuon Jarno ja Krissen kanssa? Ainakin siinä on porilaisuutta yhteen kentään tarpeeksi. No siinä on riittävästi joo. Ja, no Kärjekaan tietty on tullut pelattua aika paljon enemmän, mutta kyllä mä aika lailla tiedän, missä Krissen nytkin viiheltää jo pari pelin jälkeen. Että aika hyvin tullut tutuksi. Tämä reissu huipentuu tänään sitten Vaasaa Sporttia vastaan illalla peli, niin millaisia ajatuksia illasta? En tiedä mitä nyt on Sporttia kattonut, pelannut tosi hyvin ainakin. Että todennäköisesti tulee vauhdikas ja kova kamppailu. En tiedä, tuleeko paljon vai vähän maaleja, mutta ainakin kovaa mennään. Millaista palautetta tuli tuosta viime viikonlopun Tampere-kupista? Ne pari peliä niin näytti yllättävän hyvältä. Joo, sitä valmentajakin sanoi, että aika hyvin ollaan niin saatu parissa viikossa niin paketti kasaan. Että yllättävän hyvin niin semmoisia joukkueasioita ollaan noudatettu ja päästy hyvin peliin mukaan. Nyt sitten tällä illalla, niin mitkä on semmoisia tärkeimpiä teemoja, että mitä pitää pelillisesti pystyä viemään eteenpäin? No ehkä vähän semmoinen kääntämispeli ja kuitenkin semmoinen peli ehkä vähän nopeampaa suuntaa yritetään viedä ja en tiedä sitten ehkä, niin siinä se lähinnä on, että vähän nopeampaa peliä yritetään kääntää niin nopeampaa vastustajasuuntaan.